kiitos kutsusta ja hyvää iltapäivää. Mä tosiaan tuun Vanhustyön keskusliitosta, toimin siellä puolipäiväisenä tutkijana Eloisa-ikäavustusohjelmassa, joka on tämmöinen ikäihmisten psykososiaalisen sen hyvinvointiin keskittyvä raha-automaattiyhdistyksen rahoittama valtakunnallinen avustusohjelma, jossa on yli 30 hanketta eri puolilta Suomea. Ja sitten puolipäiväisesti toimin yksityisenä psykoterapeuttina Espoossa ja asiakaskunta koostuu, ikärakenne on sellainen, että nuorin asiakas 19-vuotias ja vanhin 85, että koko elämän kirjo on siinä edustettuna. Mä oon aika pitkään ollut jossain tekemisissä tämän ikäihmisten mielenterveystematiikan kanssa 30 vuotta erilaisissa projekteissa ja erilaisissa yhteyksissä ja se on ollut semmoinen teema, joka aina tuppaa jollain lailla niin kuin jäämään jalkoihin, kun puhutaan painopistealueista. Ja monessa yhteydessä on myös ikävä kyllä törmännyt siihen, että meidän ammattilaisten asenteetkin on vähän vähätteleviä, että me ei aina niin kuin tunnisteta sitä, että kuinka tärkeää olisi hoitaa näitä iäkkäiden ihmisten mielenterveysongelmia. Muutamia faktoja tässä ihan aluksi. On paljon tutkimusta siitä, että iäkkäiden esimerkiksi vakavat masennustilat ei ole ihan yhtä yleisiä kuin työikäisellä aikuisväestöllä. Ja esimerkiksi tuossa Terveys 2011 tutkimuksessa tämä sama tulos tuli. Se on aika konsistentti tulos. Mutta kuitenkin sitten masennuslääkkeitä yli 65-vuotiaille määrätään enemmän kuin muille aikuisikäryhmille. Et se on suurin piirtein semmoinen 11,5% yli 65-vuotiaista, joka tarkoittaa yli 120 000 suomalaista yli 65-vuotiaista, jotka syö masennuslääkkeitä. Tietenkin tässä on muistettava se, että masennuslääkkeitä määrätään myös muuhun tarkoitukseen kuin pelkästään masennuksen hoitoon, mutta et se on joka tapauksessa se on aika iso ilmiö tämä, että ikäihmiset syö paljon psyykelääkkeitä ylimalkaankin, ja kun me tiedetään niistä haittavaikutuksista nykyään aika paljon, että ihan viimeaikainen tutkimuskin on muun muassa unilääkkeistä ja rauhoittavista lääkkeistä ikäihmisillä, jossa todettiin, että ne alentaa kognitiota, muun muassa muistia, ja että 6 kuukauden seurannassa lääkkeen käytön lopettamisen jälkeen nämä tulokset ei ollut parantunut, eli tämä kognition alenema saattaa jäädä pysyväksi tai ainakin hyvin pitkäaikaiseksi, että sekin on jo iso ongelma. Aika monissa tutkimuksissa, sekä kansainvälisesti että suomalaisissakin tutkimuksissa, on huomattu, että vaikka näitä diagnosoituja esimerkiksi masennushäiriöitä on iäkkäillä vähemmän kuin työikäisellä väestöllä, niin näitä lieviä masennus- ja ahdistusoireita taas on huomattavan paljon, että jopa 15-30% riippuen vähän tutkimuksesta. Ja sitten tämä itsemurhakuolleisuus, että on kampanjoitukin semmoisella sloganilla, että joka toinen päivä Suomessa yli 65-vuotias ihminen tekee itsemurhan. Ja sitä ei ole saatu kauhean paljon vähenemään. On huomattu myös, että myös tällä lievällä masennusoireilulla esimerkiksi on ihan yhtä vakavia seuraamuksia kuin vakavilla masennustiloilla. Eli se erityisesti näkyy tässä suuressa perusterveydenhuollon palveluiden käytössä. Ja sitten ehkä myös siinä, että lievästäkin masennuksesta kärsivä iäkäs ihminen joutuu helpommin sitten pitkäaikaishoidon piiriin. Ja kansainvälisessä tutkimuksessa huomattiin, että masennuksesta kärsivän ikäihmisen terveydenhuoltokulut voivat olla jopa 50% suuremmat kuin semmoisen ikäihmisen, joka ei ole masentunut. Me tehtiin tuossa 2007-2010 tämmöinen mielenmuutostutkimushanke, jossa Espoon kaupungin kanssa yhteistyössä kehitettiin masennuksesta kärsiville ikäihmisille sille hoitomallia.
Ja me ei pystytty tekemään valitettavasti siinä tämmöistä terveystaloustieteellistä tutkimusta, mutta katsottiin kuitenkin pikkusen niin kuin meidän asiakkaiden kohdalla, että miten näiden tälle palvelujen käytölle kävi. Ja huomattiin, että esimerkiksi sen interventiovuoden, ennen interventiovuotta henkilö oli saattanut käydä 30 kertaa vuoden aikana terveyskeskuslääkärillä ja interventiovuoden aikana 3 kertaa. Et kuitenkin kun sai niin kun apua siihen varsinaiseen masennukseen, ja tämä oli tämmöinen monitekijäinen hoitomalli, joka me kehitettiin, jossa oli psykiatrinen sairaanhoitaja ja fysioterapeutti, jotka työparina hoiti näitä ihmisiä, sitten oli erilaisia, ohjattiin heitä erilaisiin järjestöjen esimerkiksi ryhmätoimintoihin ja itsekin järjestettiin niitä ryhmätoimintoja. Tietenkin niin kuin iso ongelma on myös se, että nämä iäkkäiden ihmisten mielenterveysongelmat kuormittaa heidän läheisiään. Ja sitten minkä olen nähnyt itse aika monessa paikassa, että nämä mielenterveyspalvelut ei toteudu samalla tavalla ikäihmisten kohdalla kuin työikäisten. Et esimerkiksi siinä Espoossa toteutetussa mielenmuutostutkimuksessa me kysyttiin mielenterveyspalveluista, että kuinka paljon teillä käy yli 65-vuotiaita asiakkaita, niin he totesivat, että kun palvelut on lähinnä tarkoitettu aikuisille, niin tämä toteamus jo mielestäni kuvastaa sitä meidän ammattilaistenkin asennetta siihen, että miten me suhtaudutaan tähän asiaan. Tuossa aikanaan oltiin itsekin mukana näissä työpajoissa, joita mielenterveys- ja päihdesuunnitelmaa aloitettaessa järjestettiin. Ja silloin siellä kirjattiin tosi kauniisti, että ikääntyvien ihmisten mielenterveyshäiriöiden ja päihdeongelmien ehkäisyyn pitäisi panostaa ja hoitoa varhennetaan, kehitetään iäkkäille ihmisille sopivia hoitomuotoja. Ja oltiin aika toiveikkaita, että tässä nyt voisi sitten seurata jotakin, koska tässä on ollut semmoinen trendi, että en tiedä, kansainvälisestikin tämä on ollut tämä ikäihmisten mielenterveys aika paljon niin kuin agendalla erilaisissa strategioissa ja suunnitelmissa, mutta en ole ihan systemaattisesti katsonut, että miten eri maissa tämä on toteutunut, mutta että meillä Suomessa niin 2000-luvulla on aika vähän toteutunut mistään ikäihmisille suunnatuista mielenterveyteen liittyvistä suunnitelmista, eikä niitä suunnitelmia nyt niin kauheasti ole ollutkaan. Mutta sitten kun, ja toimeenpanosuunnitelmassa myös todettiin, että laaditaan tämmöinen hankesuunnitelma ikäihmisten mielenterveys- ja päihdeongelmien tunnistamisen ja varhaisen hoidon kehittämiseksi, ja siinä oli 2 vaihetta, jotka on tuossa mainittu. Ja viime helmikuussa me järjestettiin tämmöinen työpaja, johon kutsuttiin mielenterveyspoliittisen neuvottelukunnan ihmisiä ja tämän ikäihmisten mielenterveyden edistämisen tiimoilta. Ja silloin me selvitettiin ja yritettiin todella kaivaa esiin, että mitä tässä on konkreettisesti tapahtunut. Me löydettiin 3 julkaisua, mutta näistä toisen vaiheen suunnitelmista ei löydetty yhtään toteutunut. Ja nyt jos täällä on joku, joka tietää, että jotakin on toteutunut, niin olisi tosi kiinnostavaa kuulla, koska kun meidän hakujen perusteella ja yhteydenottojen perusteella näytti aika heikolta se toteutuma. Eli tavallaan niin kuin vaikuttaa siltä, että ikäihmiset on niin kuin aina siellä agendalla jotenkin kauniissa puheissa, mutta sitten kun tullaan sinne ihan käytännön toimenpiteisiin, niin jostain syystä tämä ikäryhmä tuppaa aina putoamaan tai unohtumaan jonnekin. Katsottiin silloin helmikuussa myös aika tarkkaan erilaisia asiakirjoja, esimerkiksi tätä lakia ikääntyneen väestön toimintakyvyn tukemisesta ja sosiaali- ja terveyspalveluista. Siellä ei mainita mielenterveyttä esimerkiksi erityisasiantuntemuksen osalta. Että siellä on suun terveyttä ja ravitsemusta ja monenlaista, mutta mielenterveys puuttuu sieltä kokonaan. Kunnilta on kysytty tässä vanhuspalvelulain seurannassa
näistä mielenterveyspalveluista. Ja tuossa viime vuoden kyselyssä 45% vastaajista arvioi, että ikäihmisille kohdennettuja mielenterveyspalveluita ei ole kunnissa riittävästi. Ja tässä mielessä ihmiset on hyvin eriarvoisessa asemassa eri puolilla Suomea, että missä niitä, joissakin kunnissa niitä palveluita on aika hyvin ja hoidetaan varsinkin erikoissairaanhoidon puolella hoidetaan hyvin sellaiset ihmiset, joilla on vakavia mielenterveyshäiriöitä. Mutta ehkä niin kuin se isoin väliinputoajien ryhmä on juuri ne lievästi masentuneet, lievästi ahdistuneet, jotka kuitenkin kuormittaa meidän palvelujärjestelmää aika tavalla. Ja erityisesti siis masentuneet ihmiset käyttää paljon terveyskeskuslääkärien palveluita. Sitten taas mä omassa työssäni esimerkiksi törmään hyvin paljon niin kuin näihin ahdistushäiriöistä kärsiviin ikäihmisiin, jotka taas, kun ahdistus on luonteeltaan kuitenkin tämmöistä hyvin, niin kuin, että ne oireet on hyvin fyysisiä, niin siinä helposti käy sillä lailla, että sitten kun alkaa niin kuin tulla sydäntuntemuksia ja hengenahdistusta, niin tilataan ambulanssi ja sitten se näiden ihmisten kokemus on se, että sitten heitä kohdellaan nuivasti siellä päivystyspoliklinikalla ja sanotaan, että mitä te taas tänne olette tullut, että johan se viime kerralla todettiin, että ei tässä mitään niin kuin varsinaista huolta ole teidän sydämen kanssa. Mutta kun se tuntemus on niin voimakas, niin heidän täytyy jotakin tehdä. No, siis johtopäätöksenä tuo, minkä jo sanoin, että tämä on ollut aiheena esillä, mutta varsinaisesti sitten suunnitelmat ei ole juuri edenneet. Ja mä en pysty tähän vastaamaan, mutta kysyn teiltäkin, että miksi? Miksi on näin? Meillä on Suomessa 1 100 000 yli 65-vuotiaista ihmistä. Tämä on aika iso joukko meidän väestöstä. Miksi se jää aina näissä toimenpiteissä taka-alalle? Mä ihan muutaman slaidin kautta pohdiskelen tätä mielen hyvinvoinnin kulmakiviä. Nämä ei toki koske pelkästään ikäihmisiä, vaan meitä kaikkia, mutta ehkä ikäihmisten kohdalla varsinkin tämä kognitiivinen toimintakyky ja aivoterveys korostuu siinä mielessä, että näillä on ihan selkeä yhteys niin kuin tämmöisellä kognitiivisten toimintojen alenemisella, johtuu se sitten masennuksesta tai on se sitten aiheuttaa se masennusta, että ei tästä niin kuin tutkijatkaan ole yksimielisiä, että esimerkiksi onko masennus muistisairauden riskitekijä vai ensimmäinen oire vai miten päin se menee, että voi olla kummin päin tahansa. Mä itse paljon teen työtä psykoterapiassa näiden mielentaitojen kanssa, eli myös yli 80-vuotiaiden ihmisten kanssa opetellaan tunteiden tunnistamista, opetellaan itsen rauhoittamista esimerkiksi mindfulness-menetelmien kautta, opetellaan, kehitetään valmiutta hyväksyä niitä asioita, jotka on tapahtuneet, koska vanhenemiseen liittyy paljon semmoista, jota ihmisen voi olla hankala hyväksyä menetyksiä ja omaa toimintakyvyn muutoksia ja sitä, että mä en kykenekään enää samaan, mihin olen kyennyt vielä hetki sitten. Tämmöisiä asioita, ja me ollaan paljon puhuttu tuolla Vanhustyön keskusliitossa siitä, että tämmöisten mielentaitojen pitäisi olla oikeastaan niin kuin kansalaistaitoja, että niiden pitäisi olla sellaisia, joita ihmisille opetetaan ja varmasti kouluissa, neuvolajärjestelmässä, ehkä työterveyshuollossa opetetaan, mutta ikääntyvien kohdalla puuttuu rakenteet, jossa näitä voisi viedä eteenpäin. Ja se on yksi ehkä hankaluus. Meillä aika paljon sekä iäkäillä ihmisillä itsellään että sitten meillä ammattilaisillakin on erilaisia uskomuksia siitä, että esimerkiksi, että kognitiivinen vanheneminen tarkoittaisi yksinomaan rappeutumista, vaikka me tiedetään, että koko ajan tapahtuu myös kasvua. Että se ei suinkaan ole niin, että me vaan menetettäisiin. Että se terveessä vanhenemisessa se niin kuin selkein kognitiivinen muutos on semmoinen tiedonkäsittelyn jonkinasteinen hidastuminen. Mutta et missään tapauksessa esimerkiksi kyky oppia tai missään tapauksessa aivojen plastisiteetti ei
niin kuin täysin katoa myöskään niin kuin iäkkäällä ihmisellä, vaan että on paljon uutta tutkimusta siitä, että itse asiassa hyvin iäkäskin ihminen voi tehdä paljon niin kuin sen joustavuutensa ja sen aivojen muovautuvuuden ylläpitämiseksi. Ja tutkimustenkin mukaan noi on niitä tärkeitä niin kuin keinoja, joilla ihmiset voi ikääntyessäänkin säädellä mielialaa, ylläpitää aivojen muovautuvuutta. Eli varsinkin aerobinen liikunta on tullut vaikka kuinka monissa tutkimuksissa. Kohdennetut kognitiiviset harjoitteet, niistä alkaa olla yhä enemmän tietoa myös niiden niin kuin siirtovaikutuksista erilaisiin niin kuin arkielämän ongelmiin. Meditaatio, mindfulness, uusien taitojen opettelu, sosiaalinen vuorovaikutus tai ylimalkaan kaikenlainen mielekäs toiminta. Että mulla on tuossa lähdeluettelo, mutta mä en ole tähän nyt laittanut kaikkiin tutkimusviitteitä, kun olen tullut niin, tehnyt niin tiukkaa tilan kanssa. Sitten lopuksi vielä käyn läpi näitä vaikuttavia hoitomalleja kansainvälisistä tutkimuksista ja sitten jotakin myös kotimaisista. Tämähän ei ole ollut mitenkään niin kuin täällä Suomessa semmoinen kauhean paljon tutkittu alue, mutta kansainvälisesti on tehty aika paljon tutkimusta nimenomaan masennuksen hoidosta ja selkeästi ne tutkimukset viittaa siihen, että kaikkein tehokkaimpia on juuri tämmöiset monitekijäiset räätälöidyn hoidon mallit, jossa on usein se esimerkiksi depressiohoitaja, joka työskentelee yhteistyössä terveyskeskuslääkärin ja ehkä psykiatrin kanssa, ja sitten erilaiset räätälöidyt muut niin kuin ryhmätoiminnan muodot esimerkiksi siihen liitettyinä, ja aktiivinen seuranta. Ja näistä on paljon tutkimuksia, joissa osassa on myös tehty sitä terveystaloustieteellistä seurantaa. Ja niiden tulokset yleensä viittaa siihen, että ensimmäisenä vuonna ehkä ne kustannukset nousee, mutta pitkällä tähtäimellä sillä on saavutettavissa säästöjä. Tämä mielenmuutoshanke, joka me tehtiin Vanhustyön keskusliitossa, niin on suomalainen esimerkki räätälöidystä monitekijäisestä hoidosta, ja siinä saatiin hyvät tulokset, kun verrattiin hoitoryhmää kontrolliryhmään, että masennus lieveni, elämänlaatu koheni. Yksinäisyyden tunteet esimerkiksi ei sinänsä vähentyneet, mutta se, kun ihmisiltä kysyttiin, että kuinka paljon kärsitte yksinäisyydestä, niin se lieveni. On myös esimerkiksi Amerikan psykologiyhdistys on listannut näitä näyttöön perustuvia terapiamuotoja, eli psykoterapiasta on ikääntyneillä ihan yhtä hyviä tuloksia kuin nuoremmillakin aikuisilla. Liikunnasta ja fyysisestä harjoittelusta on paljon tutkimusta, ja samoin musiikista, taidetoiminnasta, psykososiaalisesta ryhmätoiminnasta. Mä näytän tuosta ihan kohta siitä yhden esimerkin. THL:ssä on tämä Forsmanin ja kumppanien tutkimus psykososiaalisten menetelmien vaikuttavuudesta, ja sitten tuo iso pumaska, jossa on listattu vaikuttavia hoitomuotoja ja menetelmiä ikäihmisten tähän preventiiviseen työhön. Muutama sana siitä, minkälaisia hyviä käytäntöjä järjestöissä on kehitetty. Tuossa on listattu, tuossa on tuo mielenmuutos, mutta Vanhustyön keskusliitolla on myös ystäväpiiritoiminta, Suomen mielenterveysseuralla tällä hetkellä menossa Miracle-hanke, ja näitä on useissakin järjestöissä erilaisia, joko meneillään olevia tai jo loppuneita hankkeita, joissa on kehitetty hyviä malleja. No sitten
Me ollaan nyt tuohon STM:n kärkihankkeeseen tehty ehdotuksia siitä, että mitä pitäisi jatkossa tehdä. Esitetään tämmöistä hanketta, jossa kuntien, sote-alueiden, järjestöjen ja rahoittajien yhteistyönä edistettäisiin ikäihmisten mielenterveyteen liittyvien toimintamallien käyttöönottoa ja levittämistä. Laadittaisiin suosituksia ikäihmisten mielenterveyden seuraamiseen sopivista indikaattoreista näihin kuntien hyvinvointikertomuksiin. Vahvistettaisiin ammattilaisten osaamista ikääntyneiden ihmisten mielenterveydestä ja luotaisiin malli ikääntyneiden ihmisten mielenterveystaitojen vahvistamiseen esimerkiksi kansalaistyöväenopistojen kautta tai järjestöjen toimintojen kautta. Ja sitten toi Kelan psykoterapian ulottaminen yli 67-vuotiaille, koska nythän se on työelämäkuntoutusta ja ei kohdennu enää yli 67-vuotiaille. Ja ihan viimeiseksi, mitä tämä kaikki sitten maksaa? Me kaivettiin esiin eurooppalaisia esimerkkejä kustannusvaikuttavuudesta ja esimerkiksi tämmöisessä EU-hankkeessa oli todettu, että iäkkäiden ihmisten mielenterveyden edistämiseen investoidun euro maksaa itsensä takaisin 5 vuoden seurannassa jopa 5-kertaisena. Ja suomalainen esimerkki ihan lopuksi tästä ystäväpiiritoiminnasta, joka on kehitetty Vanhustyön keskusliitossa, ja siinä myös tutkittiin tätä nimenomaan kustannusvaikuttavuutta, ja huomattiin, että sosiaali- ja terveyspalvelujen kustannukset vähenivät näillä, jotka osallistuivat tähän ryhmäkuntoutukseen, ja siinä myös saatiin kognition alueella saatiin hyviä tuloksia, eli se oli niin kuin kaiken kaikkiaan hyvä malli, ja se on tällä hetkellä Vanhustyön keskusliiton säännöllistä koulutustoimintaa, että näitä ystäväpiiriryhmien vetäjiä koulutetaan. Jos joku on kiinnostunut näistä lähteistä, niin todella tämä, en tiedä, tuleeko nämä johonkin nämä esitykset, vai, mutta ainakin niitä sitten saa. Joo, kiitoksia. Kiitos paljon, todella kiinnostava esitys. Onko kysymyksiä?